Moikka vaan! Minä olen Matti, paljaselka fysio ja kipukaupan fysioterapeutti. Ennen kuin me tulin töihin kipukaupalle, niin minä ehdin tehdä yli 10 vuotta uraa minun omalla vastaanotolla. Minä mietin silloin ja minä mietin edelleen sitä, että kuinka paljon helpompaa asiat olisi, jos ihmiset vaan tietäisivät ja ymmärtäisivät enemmän. Yleistieto, ihan perusjuttuja, asioita, joita voisi opettaa esimerkiksi peruskoulussa biologian, liikunnan ja terveystiedon tunneilla. Senpä vuoksi minä ajattelin nyt tehdä tämmöisen videoiden sarja, jossa minä käsittelisin ja avaisin muutamia vähän hankalampia termejä ja käsitteitä, mitä saattaa tulla eteen, kun puhutaan paljasaka kehon liikkumisesta tai ihan ylipäänsä terveydestä ja hyvinvoinnista. Ja ensimmäinen konsepti, mitä minä alan tässä nyt avaamaan, on kehon mukautuminen eli adaptaatio. Se on varmaan tästä jo kuulu aikaisemminkin, mutta koska se asia on tavallaan siellä paljasakakenkäilyn ytimessä, niin puretaan se nyt vielä vähän tarkemmin. Kehon mukautumisella eli adaptaatiolla tarkoitetaan siis meidän kehon kykyä sopeutua meidän ympäristön ja meidän ihmisten siinä ympäristössä fyysisesti toimimisen tuottamiin ja aiheuttamiin muutoksiin. Tätä sopeutumista voi tapahtua solutasolla, kudostasolla, elintasolla, ja nyt en tarkoita elintasoa, vaan elintasoa, tai koko kehon tasolla. Ja se on olennainen osa ihmisen kykyä selviytyä ja toimia tehokkaasti erilaisissa ympäristöissä. Ja tässä kohtaa on hyvä muistaa, että kenkä on se ympäristö, jossa sun jalka joutuu toimimaan. Tässä on seuraavaksi muutamia esimerkkejä kehon mukautumisesta ympäristöön ja siinä toimimiseen, etenkin kun puhutaan nyt paljon kengistä tai kävelystä. Nämä kaikki saattaa tuntua vähän tutuilta, koska ne käytännössä on samoja asioita, mitä sulle tapahtuu harjoitellessa, mutta harjoitteleminen on ympäristöön ja tekemiseen mukautumista yhtä lailla. Kun se liikutat itseäsi säännöllisesti ja kokonaisvaltaisesti, niin sun kehon liikkuvuus lisääntyy. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että sun nivelten liikkuvuus kasvaa, sun lihaksista tulee vahvempia ja ne pystyvät paremmin hallitsemaan niiden nivelten liikettä ja sun jänteistä tulee joustavampia ja kestävämpiä. Sun luut reagoivat kuormitukseen vahvistumalla. Niiden massa ja tiheys kasvaa, mikä tekee niistä kestävämpiä ja vähemmän alttita murtumille. Ja on tietenkin sanomattakin selvää, että kun se liikut, niin sun sydämen ja verenkiertoelimistön toiminta kehittyy. Sun sydämen koko ja iskutilavuus kasvaa, mikä tehostaa sen kykyä kierrättää verta sun verenkierrossa ja sitä kautta edistää myös sun solujen hapensaantia. Ja tästä päästäänkin hyvällä aasinsillalla sinne solutasolle. Säännöllinen liikkuminen lisää sun lihassolujen mitokondrioiden määrää, mikä taas edistää niiden kykyä tuottaa energiaa. Ja energiaa myös tarvitaan siihen, että meidän lihakset pystyvät supistumaan ja sitä kautta liikuttamaan meidän kehoa. Jos et siellä tiedä, mikä mitokondrio on, niin mitokondrio on siis solun osa, jossa energian tuotto tapahtuu. Ja yksi todella mielenkiintoinen asia on se, että sitä mukaan kun sinä liikutat itseäsi ja ehkä liikutat itseäsi uusilla tavoilla, kuten nyt paljasakakenkien tapauksessa on, niin sun aivot ja hermosto oppii toimimaan paremmin ja koordinoimaan sinun lihaksia toimimaan oikeassa järjestyksessä oikeaan aikaan, mikä parantaa sun koordinaatiota, tasapainoa ja suorituskykyä. Meidän aivot ohjaavat kaikkea liikkumista niihin tallennettujen opittujen liikemallien avulla ja aivot oppivat, kun sinä toistat asioita silloinkin, kun sinä ajattelet, että sinä et ole opettelemassa mitään. Käveleminen on tästä ehkä selvin esimerkki. Se olet oppinut lapsena kävelemään, ja sen jälkeen sä oot kävellyt miljoonia askeleita sun elämäsi aikana perinteiset kengät jalassa, joka on muokannut sitä sun lapsena oppimasi tapaa kävellä. Ja nyt kun sinä oot vaihtamassa paljasalka niin sinä alat kävelemään niillä paljasalka alkuun, kuten sinä kävelisit perinteisellä kengillä, koska se on se sinun opittu tapa kävellä. Ja se ei välttämättä toimi niillä paljasalka ihan niin hyvin. Mutta hyvä asia on se, että kun sä näet vähän vaivaa ja opetat niitä sinun aivojasi uudelleen, niin ne oppii liikuttamaan sitä sun kehoa kävellessäkin uudella tavalla. Ongelmana tässä on nyt se, että se mukautuminen toimii myös toiseen suuntaan. Passiivinen elämäntapa ja liikkumattomuus johtavat siihen, että nämä samat prosessit, mitkä ohjailevat sitä kasvua ja kehitystä, kääntyvätkin toimimaan päinvastoin. Ja tämä johtaa siihen, että sun kehon rakenteet alkavat surkastumaan, niiden toiminta heikkenee, mikä taas laskee meidän kokonaistoimintakykyä. Sinun kehosta tulee hyvä siinä, mitä sinä teet tai ettee. Sinne missä sinä liikuttaisit sun kehoa säännöllisesti ja monipuolisesti ja ehkä välillä jopa vähän monimutkaisesti niin sun kehosta tulee ajankuluessa hyvä liikkumaan. Jos sä et liikuta sun kehoa niin sun kehosta tulee huono liikkumaan. Kehon mukautuminen on siis dynaaminen prosessi, jossa sinä tarvitset jatkuvaa ja säännöllistä altistumista erilaisille rasituksille ja haasteille, jotta sun keho pysyy vahvana ja toimivana. Ilman tällaista jatkuvaa rasittamista tai kuormittamista sun keho päättääkin palata aiempaan tilaansa. Ja tämä korostaa nyt sitä säännöllisen liikkumisen ja liikunnan merkitystä meidän terveyden, hyvinvoinnin ja toimintakyvyn ylläpitämisessä. Yksi tärkeä asia ymmärtää on myös se, että meidän kehon rakenteiden ja sen toimintakyvyn ylläpitäminen vaatii energiaa. Ja meihin kaikkiin ihmisiin on sisäänrakennettuna tarve säästää energiaa, mikä tekee tästä yhteydestä vähän hankalan. Ja vaikka tätä nyt voisi ajatella jonkinlaisena oikeutuksena sille, että voit ottaa välillä rennosti tai ehkä jopa laiskotella, niin on hyvä muistaa se, että me myö ei tarvita vahvoja lihaksia tai liikkuvia niveliä, jos ne eivät ole käytössä. Paitsi että tarvitaan, koska elämä on liikkumista. Mikäli sinä haluat saada lisää tietoa kengistä, paljas paljasjalkausta, kehon luonnollisesta liikkeestä, sen terveydestä ja hyvinvoinnista ja miten kehittää sitä helposti ja yksinkertaisesti, niin tykkää tästä videosta, tilaa meidän kanava ja muista painaa sitä pientä kelloa, niin saat muistutuksen aina kun meiltä tulee uusi video ulos. Mikäli sinä kaipaat tekemistä tai kehonhuoltovinkkejä, niin perjantaisin ilmestyvät liikevälipalat siellä löydät tuosta linkistä.